Kalat hengittävät kiduksien avulla. Kiduksissa happi siirtyy vedestä vereen ja hiilidioksidi verestä veteen. Kuten ihmiset hengittävät keuhkoilla happea ilmasta, samoin kalat hengittävät happea vedestä kiduksillaan. Kiduksissa kulkee paljon verisuonia, minkä vuoksi ne ovat punaisia. Jotta kala saa soluhengitykseen tarvitsemansa hapen, veden täytyy virrata kiduksissa. Kiduksissa hiilidioksidi siirtyy laskimoista veteen ja happi vedestä valtimoihin. Ja vesi virtaa. Kuva 1. Muikun kiduskansi. Kuva 2. Muikun kiduskansi avattuna. Muikun kidukset. Kiduksia on 4 molemmilla puolilla. 4 paria. 4 paria. Ahvenen kidukset. Kala käyttää kiduksiaan myös ravinnon siivilöimiseen vedestä. Tähän kala käyttää siivilähampaita, jotka sijaitsevat nielun puolella. Ja kiduslehtiä kala käyttää siis hapen saamiseen vedestä ja hiilidioksidin poistamiseen verenkierrosta.